Rovaniemen kaupungin eteläpuolella Rautiosaaren kylässä olevan Sukulanrakan kallion rinteellä on tavattu 14 hiidenkirnua, joista 3 on huomattavan syviä ja kuuluvat Suomen suurimpiin hiidenkirnuihin. Niistä suurin sijaitsee kallion juurella. Se on osittain rikkonainen ja läpimitaltaan 8 metriä ja syvyydeltään 15 metriä. 2 muuta ovat kallion päällä ja niiden syvyydet ovat 9 ja 10 metriä. Hiidenkirnut syntyivät noin 10 000 vuotta sitten sulavan mannerjään reunavyöhykkeessä voimakkaiden sulamisvesivirtojen kuluttavan työn tuloksena. Jäätikön pohjalla olleissa sulamisvesitunneleissa voimakkaasti virtaava vesi kuljetti mukanaan lohkareita ja kiviä. Sukulanrakan kallioiden kohdalla sulamisvesivirta vei mennessään irtomaa peitteen. Sulamisvesitunneliin syntyi voimakkaita vesipyöriteitä ja virran mukana kulkeutuneet lohkareet alkoivat pyöriä. Ne porautuivat alla olevaan rikkonaiseen kallioon, jolloin syntyi pyöreitä kuiluja. Hiidenkirnuja.